puhutaan päivähoidosta, niin se keskittyy näihin ryhmäkokoihin. Se on tavallaan se ainoa taso, jolla me haetaan myöskin ratkaisuja päivähoidon tiettyihin ongelmiin. Meihinhän on hyvin iskostettu siis se ajatus siitä, että pienet ryhmäkoot ovat yhtä kuin laadukas päivähoito. Minussa herätti ensin alkuun kummastusta, siis kuperkeikan ryhmättömyys. Mitä tapahtuu, kun yli 60 lasta toimii samoissa tiloissa ilman, että siellä on ryhmiä. Täytyy sanoa, että mun käsitys siitä, miten ryhmäkoko vaikuttaa päivähoitoon, niin se meni täysin päälaelleen. Niin Ruotsissa jo 70-luvulla yhteiskunta oli määritellyt selkeän kasvatuksellisen tavoitteen päivähoitoon, että minkälaisia kansalaisia siellä kasvatetaan. Meillä ei ole tänä päivänäkään vielä Suomessa. Meidän laki on sieltä 70-luvulta. Nyt on lain uudistamisen paikka, mutta meillä ei ole määritelty, että minkälaisia kansalaisia kasvatetaan. Niin kun mä otan tämän keskusteluun, niin mun kollegat napsauttaa suun kiinni, ei ole mistä keskustella, kun ei ole tätä näkökulmaa. Kun ruotsalainen näkee sen vuorovaikutuksena, niin Suomessa se mielletään kotona tapahtuvaksi, että vanhemmat kasvattaa. No silloin voi herättää kysymys, että no mitä me sitten tehdään? Mitä me tehdään päivähoidossa? Ja kuitenkin me kasvatetaan. Kasvatus on aina vuorovaikutusta. Eli se, mitä lapsi sitten kohtaa sillä päivähoidossakin, ne asenteet ja arvomaailman ja toimintatavat ja ratkaisut ja niin edelleen, kaikki ne jättää jäljen lapseen. Niin tämä keskustelu puuttuu Suomesta. Se on ehkä se iso juttu, joka on mun niin kuin tavallaan urani tässä loppuvaiheessa, se huoli, että meillä ei keskustella yhteiskunnassa siitä, että kasvatus on myös yhteiskunnan tehtävä. Ja silloin kun puhutaan päivähoidosta, niin yhteiskuntahan ylläpitää tätä. Se on yhteiskunnan ylläpitämä ja rahoittama palvelu. Niin silloin myöskin sillä on tehtävä. Ja kasvatuksen tavallaan tarkoitushan on myöskin vahvistaa sitä yhteisöllisyyttä, eli sitä yhteiskunnan jäsenyyttä, jossa lapset jo kasvavat. Niin päivähoidolla on äärettömän merkittävä osa sitä. Ja nyt meillä tämä keskustelu kasvatuksesta, niin kun julkista keskustelua kuuntelee, niin se päätyy aina joko kouluun tai kotiin. Ja päivähoidossa ei ikään kuin tapahdu yhtään mitään, puhumattakaan, että keskusteltaisiin, että mitkä jäljet päivähoito on jättänyt, jotka näkyvät koulussa. En tiedä miksi, onko ehkä aika pysähtynyt jossakin, että ei olla kasvettu niin kuin pykälää isompiin kuvioihin. Ja tämä tekee sitten sen, että kun aletaan keskustelemaan näistä asioista, niin ihmiset joko napsauttaa suun kiinni, kollegat, tai sitten kauheat tunteet nousee pintaan jostakin omasta niin kuin tämmöisestä vakaumuksesta, missä on lapsen paras paikka. Et se on semmoista mustavalkoista koti- tai päiväkotikeskustelua, joka ei johda mihinkään, koska maailma on muuttunut ja yhteiskunta on erilainen ja perheet on erilaisia. Niin me tarvitaan todellakin semmoista isompaa keskustelua, että mikä päivähoidon tehtävä tänä päivänä on. Et silloin kun me puhutaan päivähoidosta, niin se keskittyy näihin ryhmäkokoihin. Se on tavallaan se ainoa taso, jolla me haetaan myöskin ratkaisuja päivähoidon tiettyihin ongelmiin. Mikä tarkoittaa sitä, että meillä jää valtava määrä erilaisia muita ratkaisuja näkemättä. Eli nähdään ainoana ratkaisuna se, että resursseja tarvitaan lisää ja tarvitaan suuremmat toimitilat. Mä oon pohjakoulutukseltani lastentarhaopettaja ja se on tullut sellaisen taustan kautta, että mä oon asunut ja kasvanut yrittäjäperheessä ja yrittäjäsuvussa ja sitä elämää aikoinani nähdessäni päätin, että musta ei tule koskaan yrittäjää. Tämä 90-luvun lama, niin se tarkoitti käytännössä sitä, että ne, joilla ei ollut töitä, niin sitten ei ollut töitä, että silloin ei ollut vaihtoehtoja. Mutta nyt siinä tuli sitten se mun kasvatus tavallaan siihen kulmaan, että kun oli kasvanut yrittäjäsuvussa ja perheessä, niin siellä ei ollut tällaista sisäänrakennettua ajattelua, että ei ole töitä. Ja tämä vei mut sitten tähän, että yhtäkkiä mä huomasin olevani yrittäjä, jota en tietenkään halunnut tunnustaa ensimmäiseen 3 vuoteen, vaan mä halusin nähdä, tai niin kuin ajattelin koko ajan, että mä teen tätä sen aikaa, kunnes minä saan niitä oikeita töitä. Kuperkeikka, jonka mä silloin aloitin,
niin se alkoi paisua, että työttömiä lapsia tuli muitakin sinne, kun oli tämä 90-luvun lama. Niin mä totesin, että tähän täytyy niin kuin päättää, että joko mä otan vastuun tästä tai sitten tämä lopetetaan. Ja silloin mä tein sitten päätöksen. Ja yhdistys, joka oli siinä aluksi takana, niin heidän kanssa sitten keskustelin tämän asian ja mä perustin sitten 97 oman yrityksen ja otin kaiken vastuun itselleni. Tämä on niin kuin se yrittäjätausta siinä, että en ole hakeutunut, en halunnut, mutta elämä vei minut ja johdatti tähän. Kun mua on aina kiinnostanut kasvatus, niin se alkoi kiinnostaa tietenkin vielä syvemmin, että kun mä aloin ymmärtää sen oman valinnan merkityksen siinä tilanteessa, että kuinka kaukaa sieltä lapsuudesta se kuitenkin tuli, niin kuin haluamatta sitä, niin mä näin sen äärettömän tärkeäksi tänä päivänä, että me keskusteltaisiin niin kuin kasvatuksesta ylipäätänsä enemmän, että miten tärkeä merkitys niillä ensimmäisillä vuosilla ja sillä kasvuympäristöllä, missä sä kasvat, niin sillä on lasten tulevaisuudelle. Ja tämän kautta sitten tämä kuperkeikka, joka mulla on, niin mä oon halunnut sitten viedä sitä kohti sellaista kasvuympäristöä, ja me ollaan yhdessä sitä kehitetty, että missä se lapsen oma mahdollisuus ja kyky kehittyä aktiiviseksi ja tavallaan sitä omaa lapsuuden luovuutta vahvistaa ja semmoista positiivista minäkuvaa, että lapsi ikään kuin luottaa itseensä lähtiessä eteenpäin kuperkeikasta, niin hänellä on luottamus itseensä, että mä selviän. Nämä ovat ehkä sellaisia ollut tärkeimpiä juttuja sitten tämän kuperkeikan kehittämisen näkökulmasta. Tämä on ehkä semmoinen suurin juttu, että yhteiskunnassa on niin paljon muutoksia tapahtunut meillä viimeisten 20 vuoden aikana, niin me ei voida enää rakentaa sillä tavalla, että me ikään kuin tietäisimme, mitä tulevaisuus tuo tullessa, vaan meidän tehtävä on enemmänkin rakentaa lapsiin sitä luottamusta itseen, positiivista minäkuvaa, aktiivisuutta, oma-aloitteisuutta ja sellaista voimaa, että he kykenevät näissä tulevissa haasteissa niin kuin luottamaan siihen, että elämä kantaa. Sen kautta me ollaan rakennettu kuperkeikkaakin, että nämä muutokset, pienet muutokset, niin ne antaa lapsille sen luottamuksen ja uskon, että vaikka joku asia muuttuu ja on huomenna hiukan toisin, niin minun elämä ei putoa siitä. Että me esimerkiksi syödään monessa eri paikassa ja monella eri tavalla, sisällä, ulkona, retkellä, metsässä, pihalla, niin edelleen. Niin lapset on tottunut siihen, että voi ruokailla missä tahansa, kiposta, kuposta, lautaselta tai eväineen ja niin edelleen. Se ei ole iso juttu meillä, vaan se on luonnollinen juttu. Mutta jos me istutaan aina siinä yhden pöydän ääressä yhdellä paikalla ja tuolissa lukee vielä Milla ja Maija, niin lapsen kyky syödä, niin se rajoittuu siihen omaan paikkaan. Ja silloin me rakennetaan semmoinen sielun maisema lapselle, että mikään ei saa muuttua, koska minun elämä menee sekaisin. Kun on tottunut toimimaan näin päin, missä niin kun on enemmän lapsia ja enemmän aikuisia, niin se antaa mahdollisuuden siihen, että voidaan tehdä monia eri asioita niin kuin samanaikaisestikin. Mutta jos sulla on vain ne muutama aikuinen ja ne lapset, niin siinähän täytyy niin kuin pitkälti silleen, että okei, ollaan niin kuin ulkona tai mennään kaikki nyt sisälle tai nyt askarrellaan. Että se ikään kuin muutama aikuinen ei millään voi jakautua kauhean moneen paikkaan. Mutta jos meillä on vaikka 8 aikuista, niin 2 voi lähteä ulos, 1 voi ottaa työpajan auki, joku vetää jumppaa, joku on sitten siellä pienten kanssa vaikka tekee jotain muuta. Et siinä voidaan tehdä monenlaista yhtä aikaa ja se on niin kuin tosi mielekästä myös niille lapsille. Että ne voi niin kuin vähän itsekin valita, mitä ne lähtee tekemään, eikä niin, että se aikuinen määrittelee, että no nyt meillä on ulkoiluaika ja nyt meillä on askarteluaika. Totta kai se lapsi silloin paremmin myös viihtyy, kun se voi niin kuin itse tehdä niitä valintoja. Kunnallisella puolella on pakkoja. Siellä on päiväunipakko, ruokailupakko, askartelupakko. Eli niistä pakoista mä en tykkää. Että täällä on niin paljon erilaista virikettä lapsille ja tosi innostuneita lapset tykkäävät tästä näin. Mekin tuotiin lapset tänne kuperkeikkaan. Yksi tuttava perhe suositteli, että heidän lapset on ollut ja ne on tykännyt ja sen perusteella tuotiin tänne ja ollaan erittäin tyytyväisiä oltu.
se, mitä mä niinku arvostan tässä päiväkodissa, on ollut se, että se on 12 kuukautta auki, joka ikinen arkipäivä. Pidänkö mä sen lomani sen päiväkodin mukaan vai pidänkö mä sen loman silloin, kun mä haluan pitää sen? Ja kun mä oon yrittäjä ja työnantaja, niin mä oon törmännyt tähän samaan asiaan niin kuin näiden mun työntekijöiden kanssa, että ne on niin kuin melkein pakotettuja järjestämään ne lomansa aina sen mukaan, miten se päiväkoti toimii. Et silloin kun se päiväkoti laittaa kiinni ja lapset siirtyy jonnekin muualle, niin kyllähän se äidistä aika häijyltä tuntuu, että se laitetaan vieraaseen paikkaan ja vieraaseen ryhmään. Joo, kyllä se on ihan tärkeää, että on tämmöisiä vaihtoehtoja, koska tiedän, että on sellaisia perheitä, jotka haluaa, että lapset on kunnallisessa päiväkodissa, että on tietyt ryhmät sitten, missä ovat, mutta jotkut haluaa, että lapset on sitten ihan niin kuin oikeassakin maailmassa, että on monenikäistä siellä sekaisin ja ei siellä tule mitään nahjauksia, tappeluita tai semmoista, että vaikka onkin semmoinen tavallaan avoin päiväkoti siinä sitten, niin se on ihan hyvä juttu. Siis nyt me ollaan täällä Havunlinnassa, joka on tämmöinen meidän ulkotoimintapaikka, ja tänne tulee siis päivittäin kuperkeikka-autolla 13 lasta ja 2 aikuista, ja me ollaan täällä ihan sieltä aamulla 9 aikaa ensimmäiset on täällä, ja sitten iltapäivällä 3 aikaa sitten viimeiset lähtee täältä pois, ja tää on niinku semmoinen meidän ulkotoimintapiste, mutta sitten se kuperkeikan toimitilat siellä, niin siellä sitten on kaikki muut, paitsi että sieltäkin hirveästi retkeillään ja ollaan ulkona, että me kyllä niin kuin tosi paljon sielläkin liikutaan myös niin kuin sen päiväkotipihan ulkopuolella. Kun ne on tottunut, että on eri paikkoja ja tehdään eri tavalla ja tänään syödään täällä ja huomenna syödään siellä ja niin kuin, että lapset ei hae sitä turvaa siitä, että kaikki pitää tapahtua joka päivä samalla tavalla. Vaan heille niin kuin se, että he tietävät, että he tulee kuperkeikka ja siellä on ne tutut aikuiset ja siellä on ne lapset ja niin kuin, se on heille se juttu, eikä se, että ne päivät olisi kaikki ihan samanlaisia. No, mä toivoisin, että tähän otettaisiin ehkä yhteiskuntatieteilijöiden näkökulmastakin. Mä kaipaan ihan hirveästi sellaista keskustelua, jotka kertoisi, mitä yhteiskunnassa tapahtuu, mitä he odottaa päivähoidolta tai kasvatukselta. Tai sitten toinen ryhmä, jota mä toivoisin tosi paljon, niin on meidän alan nuoret. Ja sen kautta mä toivoisin, että niin kuin sosiaalinen media avaisi mahdollisuuden heille keskustella. Että nythän meiltä puuttuu tämä nuorten ammatti-ihmisten keskustelufoorumi tästä näkökulmasta kokonaan. Että he varmasti keskustelevat omissa pienissä piireissään ja oman organisaation sisällä ja ehkä koulutuksessa, mutta se on kauhean rajoittunutta se keskustelu. Että päästä tämmöiseen laajempaan yhteiskunnallinen osalliseksi keskusteluun, mitä he haluaa ja minkälaista päivähoitoa he on valmiit lähtemään kehittämään. Niin minusta se olisi erityisen tärkeää, nyt kun meillä on tämä iso työvoimapula jo olemassa, niin mä näen myös tässä semmoisen sukupolvien välisen kuilun, että niin kauan kuin mun sukupolvi, me yli 50-vuotiaat, ohjataan tätä ajattelua ja keskustelua ja ehkä menneiden aikojen ratkaisuilla, niin me ei ratkaista tätä, vaan se on se seuraava sukupolvi, jonka täytyy saada ratkaista. Ja heidät täytyisi päästä nyt keskusteluun ja mukaan tähän isoon juttuun. Keskustelu on kauhean kapeata ja pienten nippeleiden puitteissa, että ehkä se päivähoidossa koskettaa jotakin ryhmäkokoa ja ei paljon muuta. Toisaalta sitten, että miksi se puuttuu, että on jääty johonkin, niin kyllä mä sitten toisaalta pitäisin myöskin sitä ihan selkeästi tämmöisenä kasvatuksellisena juttuna, että meitä ei ole kasvatettu keskustelemaan. Että meidäthän on kasvatettu olemaan hiljaa ja istumaan nöyrästi ja kiltisti omalla paikalla ja niin edelleen ja niin edelleen. Nyt se näkyy kansakunnassa, että kyky keskustella ja jos vähän sanot jotakin toista, että sulla on toinen ajattelutapa esimerkiksi, niin se herättää hirveät tunteet sen sijaan, että kysyttäisiin, että ai miten sinä näin ajattelet? Jos meidän päivähoidon pitäisi kasvattaa lapsia tällaiseen vuorovaikutustaitoihin, kun se me tiedetään jokainen, että sä et enää pärjää töissäkään ilman vuorovaikutustaitoja. Puhumattakaan, jos sä oot jossakin isommissa kansainvälisissä kuvioissa, niin sehän on
asia, mitä meiltä odotetaan ja vaaditaan, niin eihän se ala vasta jossakin koulussa tai korkeakoulussa, vaan sehän alkaa syntymästä. Että minkälaisessa vuorovaikutuksessa olet. No silloinhan ensimmäinen instituutiohan on päivähoito, joka sen asian kanssa joutuu tekemisiin. Miten me ikään kuin vahvistetaan lasten vuorovaikutustaitoja tässä ajassa? Ja siihen kuuluu myös ristiriidat. Niitä syntyy aina ihmisten välillä, se on elävää elämää, se on luonnollista. Mutta miten me ratkotaan niitä sen sijaan, että me estettäisiin ne? Että tämmöinen leikkikää kiltisti ajattelu, niin se kuuluu minusta siihen menneeseen maailmaan, että on vain yksi tapa leikkiä ja senkin aikuinen määrittelee. Niin ei sillä tavalla synny mitään rakentavaa eikä uutta, vaan sehän täytyy saada syntyä se ristiriita, jonka jälkeen voi lasten kanssa käydä sitä keskustelua, että miksi, mitä varten ja miten tässä voisi tehdä toisin. Palvelusetelin ja näiden yksityisten hoidon tukien kautta niin syntyy palvelua yksityiselle sektorille ja sitten on tämä kunnallinen, joka jakautuu keskustelussa kunnallinen tai yksityinen. Eikä päästä siitä eteenpäin niin, että me nähtäisiin, että onkin erilaisia organisaatioita, jotka voi tuottaa monenlaisia palveluita. Ja synnyttämällä erilaisia organisaatioita vain ainoastaan me saadaan myös erilaisia palveluita. Että yhdenlainen organisaatio tuottaa yhdenlaisia palveluita. Meidän pitäisi päästä siitä niin tämmöiseen laajempaan keskusteluun. Tämäkin keskustelu puuttuu. No, mä oon siitä hirveän pahoillani, että siis kun palveluseteli on kehitetty sitä varten, että sillä halutaan edistää perheiden valinnanvapautta. Perheiden valinnanvapautta valita joko yksityisen tai kunnallisen välillä. Et siinä on hieno ajatus taustalla ja nyt nämä pelottavat esimerkithän on juuri niitä, että palvelusetelin arvo määritellään niin matalaksi, että ainoastaan isoilla ketjuilla on varaa tuottaa niitä palveluita kunnalle. Eli me menemme jälleen kerran kunnissa siis raha edellä, eikä suinkaan laatu edellä, mikä on ollut kuitenkin se perimmäinen ajatus koko palvelusetelin tuottamisessa. Siinä pitäisi tulla se valinnanvapaus. Mutta nyt niin kuin esimerkiksi Porvoon tapauksessa, niin se valinnanvapaus ei tule toteutumaan. Että nämä yrittäjät, ainakin osa näyttää siitä, että on niin kuin lopettamassa. Että päinvastoin se niin kuin supistuu se määrä, mistä niin kuin vanhemmat voi valita. Riskinä on eriarvoistuminen, että jos palvelusetelillä tuotetaan palveluita, jossa perhe joutuu maksamaan vähän enemmän kuin kunnallisessa, niin silloinhan me lähdetään tähän amerikkalaiseen tai malliin, jossa rahalla saa ja hevosella pääsee, ja mitä tapahtuu sitten niille, joilla ei ole sitä kymppiäkään ylimääräistä. Tänne jää niin kun, nyt nämä yhdistykset sitten jatkamaan tämän palvelusetelin kanssa. Ainakin siltä tällä hetkellä näyttää. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä vanhemmat joutuu tekemään. Tai sitten ne joutuu maksamaan enemmän. Eli jos ajatellaan, että mäkin tällä hetkellä maksan 254 € siitä lapsenhoidosta kunnalle, niin sitten se tarkoittaa sitä, että jos on yksityisen puolella, niin se voi olla vaikka 80 se lisämaksu. Mä näen, että sitä kautta me opetetaan hyvin nopeasti lapsiperheille se, että rahalla saat, jolloin sekä vanhemmat, nuoret vanhemmat, että lapset jo sinänsä oppivat, että rahalla saa. Ja se johtaa mun mielestä siihen, että kansa jakautuu kahtia. Minusta se on suuri riski. Ja sitä kautta tullaan sitten siihen, että halutaanko me sitä. Että kysymyksessähän ei ole aina sen palvelun kehittämisen suhteen se, että onko sinulla rahaa valita jotakin, mitä haluat, vaan kysymys on, että haluatko, että kansa jakautuu kahtia. Ja silloin voidaan kysyä, että no, missä se sinun lapsesi on, aidan sillä puolella vai tällä puolella jatkossa? No tietenkin se eriarvoistaa ihmisiä, että on paljon perheitä, mitkä on jo ilmoittanut, että ne lähtee pois just sen takia yksityiseltä tai kuperkeikalta tuonne kunnalliselle, että ei ole sitten varaa maksaa niitä, ja muutama perhe on kuulemma lähtenyt nyt jo. Ja totta kai se eriarvoistaa ja se on ihan hyvä homma semmoinen sitten. Ehkä mun ikä tulee tässä vastaan, että mä oon
sen verran vanhempi, että mä oon kasvanut kuitenkin sellaisessa yhteiskunnassa, jossa korostettiin enemmänkin semmoista yhtenäisempää kansakuntaa. Niin mä näen nyt tämän kehityksen, että nuoremmat on herkempiä maksamaan sen ylimääräisen, koska he tiedostaa siitä, että no silloinhan palvelut kehittyy ja se on tavallaan totta ja näinhän pitäisi olla. Mutta jos siihen liittyy tämä, että rahalla saa, niin silloin voidaan kysyä, että no mitä tapahtuu sitten sille joukolle, jolla sitä rahaa ei ole? Mitä tapahtuu tälle kansalle, että jakaantuuko palvelut ja jakaantuuko perheet tämän rahan käyttämisen suhteen? Ja sitten tietenkin palvelun sisältäpäin katsottuna, niin onko se myöskään tämän alan sisäinen toive se, että perheet alkaa valikoitumaan ja sitten sehän johtaa myös siihen, että pikkuhiljaa täytyy alkaa valita perheitä jostakin tietystä näkökulmasta, koska perheet jo alkaa odottaa, että tässä päiväkodissa on sitten jotakin, mitä ei jossain muualla ole. Niin siihen tulee tämmöinen kierre ja pakko ikään kuin, joka ruokkii sitä valintaa sekä ulkoapäin että sisältäpäin. Niin kyllä mä uskon, että siinä tulee lapsiperheiden niin kuin kyky maksaa vastaan. Ja sitten siinä tullaan taas sitä kautta, että jos sitten yksityinen tai se setelin arvo on kauhean alhainen ja sitä pitää nostaa, niin sitten tullaan siihen tilanteeseen, että häviääkö meiltä ne moninaiset pienetkin organisaatiot ja sitten tilalle tulee vaan isot ketjut ja niin edelleen. Mulla ei ole mitään vastaa isoja organisaatioita ja ketjuja, mutta jos tämä tilanne pakotetaan siihen, että vain ne pärjää, niin kohtahan me ollaan samassa tilanteessa kuin terveydenhuolto, että siellä on vaan muutama iso toimija. Ja sitten ei ole enää mahdollisuutta tälle ikään kuin sille omalle palolle, siihen omaan työhön ja luoda sitä omaa päiväkotia. Kun tämä palveluseteli painetaan alas, niin nythän se rahahan tavallaan valuu sieltä yksityiseltä puolelta. Tavallaan yrittäjät joutuu repimään sen nyt selkänahastaan ja sitten tietysti vanhemmilta. Ja se valuu sinne kaupungille ja kaupunki saa jatkaa sitä tehotonta toimintaa. Että ei tässä nyt enempää rahaa tarvitse, kun vaan järkevästi jaetaan nämä olemassa olevat rahat. Ja se on hirveän surullista, kun ajattelee, että kuitenkin yleensä sieltä näistä pienyrittäjistä, siellä näitä asioita tehdään suurella sydämellä ja tulee sitten nämä monikansalliset yritykset, jotka vie elintilan niiltä pieniltä. Mä näen niin, että nämä yksityiset päiväkodit pystyy rikastuttamaan kokonaisuudessaan tätä päiväkotien skaalaa Suomessa. Heillä on ehkä se heidän toimintaansa ehkä antaa vähän enemmän mahdollisuuksia erikoistua esimerkiksi, niin kuin nyt Kuperkeikan tapauksessa vaikka. No ongelmallistahan tässä on ollut se, että jollain lailla meillä ei Suomen maassa ole tilaa semmoiselle keskustelulle, että mitä muuta me voidaan tehdä päivähoidon eteen, kun pienentää ryhmäkokoa tai isontaa niitä toimitiloja. Seijahan on omalla tahollaan yrittänyt kovastikin tuoda sitä asiaa eri konteksteissa esiin, että me voidaan hakea muitakin ratkaisuja tähän. Mutta ilmeisesti se on ollut liian uhkaavaa, koska se tavallaan uhkaa sitä vallitsevaa järjestelmää ja siinä jouduttaisiin luopumaan niin monista tämmöisistä uskomuksista siihen liittyen, että mistä hyvä päivähoito rakentuu. Mä toivon, että sosiaalinen media ehkä tälläkin puffilla nyt, mitä tässä tehdään, niin vauhdittaisi jotakin toisenlaista keskustelua kuin sitä, että missä lapsen paras hoitopaikka on tai minkä kokoiset ryhmät. Mä kaipaan tosi paljon tällaista yhteiskunnallista näkökulmaa. Ja se tulee kyllä mulle sieltä ruotsalaisesta yhteiskunnasta ja koulutuksesta, että siellä mä koin jo silloin 70-luvulla ollessani, että yhteiskunnallinen näkökulma oli vahvasti mukana. Se puuttuu meiltä vielä. Nyt sen pitäisi tulla. Yhteiskunta on muuttunut niin paljon, että me ei voida enää piipertää jonkun pienen päivähoidon sisällä, vaan se päivähoito pitää nähdä suhteessa tähän muuttuvaan maailmaan. Ja sitten seuraavan sukupolven täytyy rakentaa oman näköisensä, omanlaisensa päivähoito. Ehkä mä sillä lailla voisinkin tehdä tässä loppuun.
under the bright blue